Aloitetaan palkintojen jako. Tämä päivä on saatu päätökseen. Paremmuudet on ratkottu ja 6 parasta palkitaan. Tulkaa lähemmäksi, niin tuota kuulette sitten. Palkintoja meillä on jakamassa Sonkajärven kunnanjohtaja Simo Mäkinen ja Metsästäjäliiton toiminnanohjaaja Jaakko Silpola. Ja lisäksi meillä on avustamassa 2 paria, isä ja poika, Mikko ja Mikael Kumpulainen ja äiti ja tytär Mervi ja Rosa Väisänen. Ja enemmittä puhetta aloitetaan sarjasta M70. Suomen mestari, ensimmäinen ja Suomen mestari Pertti Miettinen 267. Entinen Suomen ennätys oli 264, eli Suomen ennätys parani sitten. Toisena Arvo Tolonen, Kainuu, 265. Kolmas Esko Rahkola, Lappi, 260. Neljäs Ahti Hovi, Kymi, 254. Ei kun korjataan se, tuota, Ahti oli 5. Siihen väliin tulee niin Rauno Myllys Pohjois-Karjala, 257. Anteeksi, moka. Kuudes, Heikki Mäkinen, Pohjois-Häme, 253. Kiitoksia. Hirvi M80, voittaja Ossi Heikkilä 290.
Toinen, Matti Puustinen, Pohjois-Savo, 206. Kolmas, Seppo Kangasniemi, Pohjois-Häme, 205. Neljäs, Ilmari Välimaa, Pohjois-Häme, 196. Viides, Kaarlo Murto, Etelä-Häme, 185. Kaarlo Murto. Kuudes, Otto Kuosmanen, Pohjois-Savo, 166. Kiitoksia. No niin, sitten siirrytään naiset N65, Ilma Hirvi, voittaja Eila Väisänen, 210 pistettä, uusi Suomen ennätys. Entinen Suomen ennätys oli 197. Toinen, Aija Kestilä, Varsinais-Suomi, 189. Ja Eila oli Kymestä. Kolmas, Kaija Häyrinen, Pohjois-Savo, 180. Neljäs, Arja Hakala, Keski-Suomi, 177. Viides, Helena Matero, Pohjois-Savo, 171. Kuudes, Marjatta Laine, Etelä-Häme, 104,5.
Kiitoksia. Tässä kävi pikkunen moka minulle, jaettiin 70-kympisissä, niin noin väärät mitalit, että tänne me joudutaan vaihtamaan, mutta mennään 70 hirveen. Voittaja Esko Rahkola, Lappi, 251. Seitsemänkymmenen sarjan kolme ensimmäistä miestä, niin vaihdetaan mitalit teiltä. Nyt tuli väärä mitali teille. Toinen. Toinen oli Heikki Ruohanen Uusimaa 248. Kolmas, Veikko Hakala, Keski-Suomi, 243. Neljäs. Heikki Mäkinen, Pohjois-Häme, 236. Viides, Kari Kemppainen, Lappi, 234. Ja kuudes, Hannu Viljakainen, Pohjois-Savo, 233. Kiitoksia.
luodikko M80. Ensimmäinen ja Suomen mestari Matti Puustinen, Pohjois-Savo 256. Ja Matti rikkoo entisen Suomen ennätyksen 13 pisteellä. Toinen, Ilmari Välimaa, Pohjois-Häme 226. Kolmas, Jyrki Varis, Pohjois-Karjala, 216. Neljäs, Ossi Heikkilä, Kymi, 208. Viides, Otto Kuosmanen, Pohjois-Savo, 200 tasan. Kuudes, Seppo Kangasniemi, Pohjois-Häme, 189. Ja siirrytään sarjaan N65, ilmaluodikko, voittaja ja Suomen mestari Eila Väisänen, 251 pistettä. Entinen Suomen ennätys oli 221, eli Suomen ennätys parani 30 pisteellä. Toinen, Arja Hakala, Keski-Suomi, 209 pistettä. 208 pistettä. Kolmas, Helena Matairo, Pohjois-Savo, 198. Neljäs, Aija Kestilä, Varsinais-Suomi, 193.
5. Kaija Häyrinen, Pohjois-Savo 165. Kuudes, Marjatta Laine, Etelä-Häme 130. Kiitoksia. Eikä siinä vielä kaikki. Elikkä poistuko? Nyt. Kiitoksia teille. Simo, ole hyvä. Mene tuonne. Päivällä niin tuota muistettiin Metästäjän liitosta toiminnanohjaaja Jaakko Silipollaa. Mutta meillä ei ollut meidän kunnanjohtaja Simo Mäkistä paikalla, niin päätettiin, että me muistetaan meidän kunnanjohtajaa niin tuolla puuplakaatilla tässä tilaisuudessa. Kiitoksia siitä hyvästä yhteistyöstä, mitä kunta on meidän kanssa sitten tässä tehnyt. Sitten vielä arvotaan tänä päivänä kilpailijoiden kesken 2 palkintoa. Jaetaan Sakon 100 € lahjakortti. Ja nostaako se Jaakko? Siinä on 1. Tämä on nainen. Sarja 65. Marjatta Laine. Marjatta Laine. No niin, otappas sinä sitten tämäkin. Kiitoksia. Ja sitten on toinen, jos se Simo nostaa sitten sen vielä. Tämän pakin on lahjoittanut Kastepohjan Seppo. Tämä meni miehelle. Sarjaan M70, Ari Hämäläinen. Onko Ari Hämäläinen? Taisi 10 miehen tästä ajan kohti Haminaa, mutta ei voi joukkojohtajana. No niin, ei muuta kuin ja onnittelut. Kerrotaan. Sitten arvonnat jatkuu sillä tavalla, että huomenna arvotaan samalla viisiin 2 palkintoa. Huomenna kilpailijoiden kesken, samoin kuin sunnuntaina. Ja sunnuntaina sitten niin arvotaan kaikkien Suomen mestareiden kesken asekaappi, jonka on lahjoittanut. Oliko se Sako? Koroseen, joo. Kiitoksia. Huomenna jatketaan turvallista kotimatkaa ja tervetuloa huomenna uudelleen.